No hän on sanonut, että niin kuin saappaat jalassa, että vähän niin kuin Motorheadin Lemmy. Joo. Mulla tuli se jotenkin mieleen, mä haluan jotenkin tässä käyttää tilaisuudeksi verrata Lemmyä ja Franciscusta, ja tätä ei ole kukaan tehnyt, mutta niin kuin saappaat jalassa mennään. Tervetuloa hyvät kuulijat Suomen Rooman instituutin Parlatorio-podcastin pariin. Mun nimeni on Tuomo Nuorloto, olen instituutin tutkijalehtori ja tämän podcastin juontaja. Tässä podcastissa keskustellaan kiinnostavien Rooman kävijöiden kanssa. Ja tänään meillä tosiaan on studiossa vieraana mitä kiinnostavin Rooman kävijä, eli Jyrki Linnankivi. Tervetuloa Parlatorioon. Grazie mille. Prego. Ja tosiaan suuri yleisö tuntee sut ehkä parhaiten 69 Eyes-bändin laulajana taiteilijan nimellä Jyrki 69. Mutta täällä sä oot nyt ollut Roomassa käytännössä kuukauden meidän instituutin tutkimusresidenssissä ihan muissa hommissa kirjoittelemassa gradua Helsingin yliopiston teologiseen tiedekuntaan. Haluatko vähän avata tätä, että miten tähän on päädytty? Joo, siis aivan jumalaista ensinnäkin olla täällä Roomassa yleensä. Ihan milloin vaan mä käyn Roomassa, yritän käydä kerran vuodessa, jos mahdollista. Niin usein kuin mahdollista Rooma antaa mun sielulle jotain sellaista, mitä mä kaipaan. No nyt sitten viime vuosina mulla on ollut mahdollisuus päästä Helsingin yliopistoon opiskelemaan teologiaa. Siitä on jonkin verran mediassakin ihmetelty, että mitäs nyt on tekeillä, kun tämmöinenkin kaveri vielä vanhoilla päivillään on yliopistossa opiskelemassa. Ja opinnot on ihan sanotaan vaikka puolesvälissä, jos maisteriksi tähtään ja tai kun maisteriksi tähtää. Ja gradua nyt sitten kandin duuni on tehty ja sitten sen jälkeen on siitä samasta aiheesta aika helppo jatkaa tälleen aikuisopiskelijana, niin gradua kohti ja sitten näin mä juuri teen. Eli mulla on aiheena ton nykyisen Paavi Franciscuksen, ja eli kun me siis tätä tehdään, niin hän on hengissä. Tämäkin on ihan käsittämätöntä. Puhutaan ehkä siitä hetken päästä lisää, mutta niin kuin Paavi Franciscuksen medianäkyvyydestä sitten Suomessa, etenkin Helsingin Sanomissa ekat 10 vuotta, ja sitten se, että mulla on mahdollisuus tulla työstään tätä aihetta tänne paikan päälle. Käytännössä just ennen tätä haastattelua mä olin Pietarin kirkossa ja kävelin sitten instituuttiin. Siinä meni semmoinen mun koivilla semmoinen 15 minuuttia Vatikaanista ja pyhiltä paikoilta, että mä pääsin tänne. On aivan uskomatonta. Mulla on ollut mahdollisuus käydä Paavin aamutilaisuudessa silloin, kun hän niitä vielä piti. Eli nyt tässä, kun tehdään tätä, niin Paavi on erittäin kriittisessä tilassa sairaana ja hänelle järjestetään kello 21 Pietarin kirkon aukiolla rukoustilaisuuksia. Nyt on ollut jo muutama. Mä olin itsekin eilen yhdessä niistä aistimasta tunnelmaa ja toisaalta sitten taas sympatiseeraan mielestäni erittäin viisasta ja älykästä Paavia, niin totta kai sitten kun mä oon täällä, niin mä otan myös tällaiseen osaan. Eli mulla on ollut mahdollisuus päästä tänne paikan päälle ja mä oon aika syvälle mennyt tässä Paavi-asiassa, Paavi Franciscus-asiassa, eli Franciscus-nimi tulee Franciscus Assisilaisesta. Mulla oli mahdollisuus sitten käydä Assisissa, josta tämä Franciscus Assisilainen Italian pyhimys on kotoisin ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli mä menen tosi alkulähteille ja sitten mulla on ollut mahdollisuus tavata myös sinun kaltaisia asiantuntijoita, jotka Rooman instituutissa on paikalla ja kertoo mulle tietoa monestakin suhteesta tietysti antiikin historiaa, mutta myös tähän mun aiheeseen. Ja sitten mulle on järjestetty, että mä oon tavannut sitten niin kuin muun muassa gregoriaanisen emeritusprofessorin, joka antanut mulle lisätietoa. Plus esimerkiksi yksi mielenkiintoinen kohtaaminen oli Vatikanista. Eli Vatikanista on sellainen lehtimies, semmoinen herra, joka oli Vatikanista ammatiltaan, eli sellainen lehtimies, joka kirjoittaa vaan Vatikaanin asioista. Kyllä. Ja se oli todella mielenkiintoista sitten tällaisen henkilön kanssa jutella, jonka kautta sitten mullekin tulisi tämmöinen kummallinen mahdollinen tulevaisuuden ehkä pieni roolikin heidän uutisoinnissaan, että sitten kun mä saan gradun valmiiksi, niin sehän kiinnostaa vatikanistojakin, että niin varmasti. Pohjoinen rock-tähti kirjoitti Paavi Franciscuksen medianäkyvyydestä gradututkielman. Joo, saanko mä itse asiassa tähän väliin kysyäkin, että onko tämä sun Paavi-kiinnostus nimenomaan, henkilöityksen nimenomaan Franciscukseen vai onko sä yleisemminkin ikään kuin paaveista ja paaviudesta kiinnostunut? No
mä muistelen tämmöistä mun lapsuuden kokemusta, että jossain vaiheessa ilmeisesti 80-luvun puolivälissä niin Vatikaanista alkoi tulee suoria TV-lähetyksiä Suomen Yleisradioon varmaan, että näitä yöllisiä messuja ja mun mutsi jotenkin diggas niistä ja katteli ja välillä tuli sanoa, että tuu tsekkaamaan, että tuolla noin nyt menee ja tää on suora lähetys Vatikaanista ja nyt mua silloin hirveästi kiinnostaneet, mutta se on jotenkin jäänyt päälle, että yleensä mähän on evankelis-luterilainen, mutta sitten taas katolisella kirkolla on kaiken näköistä kristikunnan alkuhistorian liittyvää ja muuta annettavaa, että se sitten on niinku semmoinen kiinnostuksen kohde. Ja nyt mä just tässä ennen tätä, kun tulin sun kanssa tekemään tätä podcastia, mä tosissaan kävin vielä pyörähtämässä Pietarin kirkossa ja sitten mä niinku oikein mietin sitä, että kun mä kattelin niitä paavien hautoja siellä ja mietin noita asioita niin kuin taas siellä niin mä oon edelleen innoissani. Siis mua todella kiinnostaa paavit, paavius, alkuseurakunnat, kirkkoisät, sitten nämä apostoliset isät. Tämä niin kuin kaikki, mistä tämä nyt sitten pari vuosituhatta myöhemmin, niin edelleen on niin kuin vaan tärkeämpää mun mielestä, niin kaikki nämä alkulähteet ja kaikki on mun mielestä hyvin mielenkiintoista historiaa. Joo, se on totta. Ja tuosta muuten, kun sä mainitsit aikaisemmin, että nykyinen paavi on sairaalahoidossa ollut, että mä just tänään luin, että se olisi jotain pieniä toipumisen merkkejä taas nyt ollut, että toivotaan parasta sen suhteen. Mediapeliähän tämäkin sitten kuitenkin on, että hän on 88-vuotias, niin seuraavat siellä niin kuin tämmöisessä, mä olin eilen siellä iltatilaisuudessa kello 21, niin siellä sitten istuu Pietarin kirkon aukiolla siis. Siellä istuu sitten riviherroja, joista joku todennäköisimmin tulee olemaan sitten se seuraava paavi jossain vaiheessa, jollei nyt jo tänä vuonna, niin ehkä sitten toivotaan, että 12 vuoden päästä aikaisintaan, eli kun paavi täyttää Franciscus 100 vuotta, niin Kyllä. Sen jälkeen, mutta jos aikaisemmin, niin siellä ne on istumassa, että jos on nähnyt ton konklaavi-elokuvan, jota myös suosittelen, niin siellä oli sitä konklaavi-juttua niin kuin tälleen populaarista näkökulmasta livenä. Joo, kyllä. Ja se voi olla, toivotaan, että se nyt ei ole ihan ajankohtainen tässä lähiaikoina, mutta sitä ei ikinä tiedä tietenkään. Kuuntelijat, jotka tämän kuuntelee myöhemmin, kun tämä on tehty, niin tietävät, miten kävi. Juuri näin. Meillä on jännät paikat täällä ja liikuttavat ja koko Rooman pysäyttänyt tunnelma kuitenkin on täällä tällä hetkellä. Haluatko kertoa tähän väliin, että meidän kuulijoille ihan yleisesti, että kuka on paavi Franciscus ja miksi juuri hän on niin kiinnostava hahmo? Hän on argentiinalainen, ensimmäinen eteläamerikkalainen paavi. Hän on Argentiinasta, siis Buenos Airesista lähtöisin. Jose Mario Bergoglio, joka on syntynyt vuonna 1936, tällä hetkellä 88-vuotias. Ja hän on jesuiittapappi alun perin, ja siitä sitten hänelle on se virka noussut, että hän on ollut arkkipiispana siellä Argentiinassa ja niin edelleen vuosien myötä. Ja hän on siis toiminut köyhien parissa, siitä niin kuin, siksi hän valitsi tämän paavinimekseen, tämän Fransiskuksen, ja hän on niin kuin, tämä jesuitan kautta, hän on köyhien parissa, vähäosasten ja sitten hyvin vaatimaton ollut aina sitten tämä jesuittataustan takia, että hän on niin kuin hyvin silleen ihmisläheinen ja voidaan mieltää, että siellä Argentiinassa sitten on näitä köyhiellä ollut sellaisia olosuhteita, että sitten siellä on todella apua kaivattu ja jesuitat on sitä niin kuin tuonut ja hän oli jäämässä oli varannut paikan tonne semmoiseen seniorikotiin, että nyt loppuu nämä jutut, kunnes sitten tuli kutsu Roomaan vuonna 2013 sitten, kun Benedictus 16 sanoi luopuvansa paaviudesta ja sitten Bergogliokin kutsuttiin, koska oli konklaavi tulossa ja siellä odotti seniori
senioriasunto häntä, mutta sitten se asunto olikin sitten täällä Vatikaanissa lopulta nyt tähän päivään asti. Hänellä on monella lailla niin kuin mielenkiintoinen paavi. Me muistetaan Johannes Paavali II, joka on se puolalainen. Mä kutsun häntä Puolan paaviksi. Mä muistan hänet 80-luvulta telkkarista ja hän kävi myös Suomessa. Satuin itse olemaan itse asiassa stadissa jäähallin ulkopuolella, kun hän ajoi autolohi ja heilautti kättä siinä. Ja hän oli semmoinen mediapaavi, joka sitten todella matkusti ympäri maailmaa ja oli niin kuin, tuli tunnetuksi hyvin laajalti, ihan eri lailla niin kuin 80-luvulla median kautta. No sitten sen jälkeen Benediktus 16 niin on sitten enemmän tämmöinen teologi. Hän ei ollut mediapaavi, hän oli enemmän teologiaan perehtynyt. Ja nyt sitten kun hän luopui ja paavi Franciscus tuli sitten paaviksi, niin hän on sitten vielä taas potenssiin 10 verrattuna aikaisempaan mediapaaviin, joka siis nyt nämä on mun termejä, eli tähän Puolan herraan, että nyt sitten on uudet mediat ja niin edelleen, että siellä niin kuin hän on todella läsnä ja hän on paljon matkustellut ja hän on ollut varsinkin tämmöisissä periferioissa, köyhillä alueilla ja niin edelleen. Ja sitten hän on ollut semmoinen kiinnostava, mikä hänen persoonansa liittyy, on semmoinen, että niin kuin kaikki halusi yhtäkkiä tavata hänet ja haluaa edelleen. Joo. Hänellä on semmoinen niin kuin vetovoima, että hän on niin kuin cool ja kiinnostava. Ja lisäksi hän on tuonut sitten kirkon ajatteluun varovasti jotain kuitenkin, mutta uusia näkökulmia. Yksi on sitten, hän teki ympäristökirjeen, tämmöisen ensyklikan Laudato Siin 2015, jossa mä muuten rupean kuulostaa joltain ihme paavi-asiantuntijalta. Et saa olla pikkuhiljaa olla semmoinen. Se on ihan totta. Niin, ympäristökirja Laudato Si ensyklikan, joka siis käsittelee tätä ilmastonmuutosta ja siinä niin kuin miten katolinen kirkko sitten ottaa siihen kantaa. Ja se oli jotain ihan erilaista. Ja häntä kuunneltiin. Että niin kuin, mä näen tämän paavi Franciscuksen myös sitten tämmöisenä niin kuin yhtenä tärkeimmistä maailman johtajahahmoista. Joo. Että ihan selkeästi. Ja hän on niin kuin ollut mukana kaikessa näistä ja sitten niin kuin katolinen kirkko niin ei ole mihinkään hiipumassa ja toisaalta sitten on niin kuin hyvin moderni tämmöisen ympäristökirjeiden kautta kanssa. Joo, hän on tosiaan ollut aika aktiivinen nimenomaan tämmöisen ympäristö- ja rauha ja muiden tämmöisten asioiden puolesta puhuja ja just tämän sosiaalisen ja tasa-arvon ja muun. Ja sitten tietysti ekumeenisuuden kautta. Niin, kyllä. Että kyllä. Hän on niin kuin yhdistänyt erilaisia uskontokuntia, että käynyt niin kuin, siis kirkon kanssa käynyt morjenstaan niitä muita johtajia. Joo, ja tästä tulee mieleen, että tuntuu, että just tämä nykyinen paavi on jotenkin myös poikkeuksellisen kiinnostava hahmo myös ei-katolisissa maissa, kuten vaikkapa Suomessa. Ja tietysti tämä sitten linkittyy sun graduun ja siihen medianäkyvyyteen. Joo, eli mä oon sen verran tutkimusta tehnyt, että esimerkiksi ensimmäisestä 10 vuodesta on 569 artikkelia löytyy Helsingin Sanomista, eli todella paljon. Katolisen kirkon piirissä tapahtuu paljon, mutta hänkin on myös siis ollut mukana niin monessa juurikin, että niin kun, jotenkin hänestä on tullut semmoinen, niin kun, mehän ei Suomessa olla millään lailla katolisia, mutta niin kun hän on semmoinen vakio hahmo jotenkin sitten meidän uutisoinnissa tiedetään, että jotenkin tuo sitten tässä omaa lähestymistapaansa ja omia ajatuksia, niin pääsee jopa meille noin useassa uutisoinnissa. Joo, ja varmaan verrattuna edeltäjänsä, niin toi on aika varmaan niin kuten sanottu, niin suuri määrä artikkeleja. Saksalainen Benediktus 16 oli enemmän sitten tämmöinen teologi. Joo, eli ei nauttinut niinkään sitä. Teologi? Teologi mä sanoisin, joo. Ei kahta oota. Joo, tässä oppii täällä teidän podcastissa lausumaan asioita oikein. Joo, ja tosiaan nyt hän ei viihtynyt sitten parrasvaloissa samalla tavalla ilmeisestikään. Ja tosiaan itse asiassa tämä edellinen tosiaan paavihan Benediktus 16, niin tosiaan eros virastaan, niin kuin sä mainitsitkin, mutta ilmeisesti Franciscuksella ei tällaisia aikeita ole. No hän on sanonut, että niin kuin saappaat jalassa, että vähän niin kuin Motorheadin Lemmy. Joo. Mulla tuli se jotenkin mieleen, mä haluan jotenkin tässä käyttää tilaisuudeksi verrata Lemmyä ja Franciscusta, ja tätä ei ole kukaan tehnyt, mutta niin kuin saappaat jalassa mennään. Joo, tämä oli hieno vertaus. Itse asiassa tuossa nyt Lemmistä, kun puhuttiin, niin tuli mieleen myös tämmöiset, kun jotenkin musta tuntuu, että nykyään ne pidetään jotenkin yllättävänä, että vaikka sä nyt teet tällaista teologiaa ja muuta, mutta kyllähän on muitakin tämmöisiä niin kuin rock-hahmoja, jotka on tunnettuja, jotka on myös
kiinnostunut, vaikka just oli puhetta sun kanssa Johnny Cashista, joka on kertonut vaikka Paavalista ja muuta. Niin Joo, siis Johnny Cashhan on, nämä kaikki 50-luvun, mä käytin tämmöistä termiä kuin rock'n'rollin kirkkoisät. Okay, mä en tiedä, olisiko ne sitten niin kuin, vai olisiko se parempi rock'n'rollin apostoliset isät. Molemmat on aika hauska termi silleen, mutta mä tarkoitan näitä 50-luvun jäbiä, Elvis, Johnny Cash, ketä niitä nyt sitten muita siinä niin kuin alkukahinoissa oli mukana, Jerry Lee Lewis, niin nämä on kaikki niitä etelän semmoisia hartaita uskovaisia, jotka sitten tekee hurlumhei-musaa välillä, mutta sitten tulee välillä joululevyä ja gospel-levyä, sitten kun on mennyt vähän liian lujaa. Ja varsinkin niin kuin Johnny Cashilla oli sitten tämä, että välillä meni sitten liian lujaa ja sitten tulee taas gospelia niin kuin muutama levyllinen. Ja hän oli niin kuin hyvin syvästi etelän uskonnollinen kaveri ja niin kuin nämä kaikki oli, mutta Johnny Cashilla sitten meni vielä silleen niin kuin koska hän eli pidempään. Tämä on itse asiassa Jerry Lee Lewishan eli pidempään, niin kuin onneksi. Mutta siis niin kuin, Johnny Cash sitten, nyt mietin vaan Elvistä, mutta siis Johnny Cashilta sitten niin kuin, hän meni silleen pitemmälle veitä juttua, että hän on lukenut siis raamattua, että sä löydät tuolta, niin kuin, että hän on lukenut, onko se nyt Uuden testamentin Johnny Cash äänellään, joka on niin kuin todella vakuuttavaa matskua. Ja lisäksi niin kuin, hän ihaili Paavalia, ja häneltä on tullut semmoinen kirja kuin Man in White aikoinaan ulos, että hän oli todella sisällä näissä jutuissa, ja sitten tietysti on esimerkiksi tämmöinen Gospel Road-elokuva, jonka hän kävi kuvaamassa tuolla Jerusalemissa, jos kerrotaan Jeesuksen tarina, ja siellä on sitten gospel-musiikkia, että nämä on, musta ei tässä ole mitään erikoista, ja sitten nykyartisteista, niin Nick Cave on sellainen, joka uusi levy, niin siis musta se on niin kuin gospel-levy, vaikka sitä missään luekaan. Ja hän on kans ihan avoimesti, hän on kertonut näitä, että sit kun on mennyt vähän liian lujaa, niin hän on mennyt istuskeleen Camdenissä kirkkoon aina välillä vähän relaksoitumaan tai sitten höyryjä haihduttamaan. Mutta että niin kuin hän on ihan samalla lailla löytänyt sen kiirastulen vastapainoksi sitten näitä uskonnollisia asioita. Ja musta nämä on nyt vaan ollut mulla kulttuurisessa, miten mä oon nämä jutut oppinut, niin tässä ei ole mitään erikoista, että nyt mä mainitsin tuossa aiemmin, että mä tapasin täällä Vatikanista tämmöisen lehtimiehen, siis tämä ei ole erisnimi, vaan tämä on niin kuin paparazzi on niin kuin salaa Kyllä. tähtiä valokuvaava tyyppi, niin Vatikanista on sitten todellakin tämmöinen henkilö, jonka ammattina on kirjoittaa Vatikaanista uutisia, niin tällaisen herran, kun mä tapasin, niin hän oli tsekannut mun taustaa hieman, kun me tavattiin kahvilassa Vatikaanin sivukujalla tuossa lähellä Vatikaanin sivukujalla, joka on sitten näiden vatikanistojen peruspaikka, jossa ne sitten väijyy niitä uutisia, niin hän sitten sanoi, että okei, että 69 Eyes, että hän dikkailee kyllä musasta, että te olette niin kuin Christian rock band. Okei, onko tämä ensimmäinen kerta, kun näin? Ihan niin kuin eka kerta ikinä, ja mä soittelin muille meidän bändijäbille kanssa, että hei, arvatkaa, mitä mä just kuulin, ja hei se musta huonolta kuulostaa, että kiinnostavaa, että siis mä oon aina pyrkinyt, koska mä ne sanotukset teen, että siellä on jotain kuitenkin sellaista toivon kipinää siinä musas mukana, vaikka se olisi melankolista, mutta niin kuin, tämä on mielenkiintoinen näkökulma, ja varmasti niin kuin tämä koko Roomassa olo, niin sitten toikin tuo jotain ihan uutta mulle ja meidän bändille. Joo, toi oli aika kiinnostava juttu. Teilläkin on jotain niin kuin Roomaan liittyvää biisiä tai ainakin Italiaan ja sulla on soolonakin jotain. Ja minkälainen sun henkilökohtainen tämä niin kuin Rooma-suhde on ja mihin asti se niin kuin ulottuu? No mä kun niin kuin kerroin tuosta, että mut se tsekkaili telkkarista Vatikaanista tulevia varmaan pääsiäisyön tai jouluyön lähetyksiä aikoinaan 80-luvulla ja sitten mä eka kerta, kun mä olin Roomassa, mä olin just mun mutsin kanssa. Tietysti käytiin Vatikaanissa ja kiivettiin kupolia ja tällaista juttua. Ja sitten mä niin kuin, nyt puhutaan vuodesta 1992 ja sitten mä kiinnitin huomiota, että täällä on niin kuin todella esteettisesti miellyttävän näköisiä ihmisiä. Puhun nyt sitten daameista ja sitten ajattelin, että täällähän olisi kiva käydä uudestaan. Ja sitten mä niin kuin järjestin asiat niin, että mulla oli mahdollisuus ruveta hengaamaan täällä Roomassa ja tutustuin Roomassa niin kuin paikalliseen omanikäisiin gootteihin ja rokkareihin ja hengailin täällä jonkin verran ja sitten kun mä olin tarpeeksi päässyt syvälle näihin paikallisiin roomalaiseen goottia, rockia, punkkipiireihin, niin sitten oli mahdollisuus jossain vaiheessa järjestää 69 Eyes tänne niin kuin keikalle ja silloin musiikkilehdistössä oli niin kuin sellainen jäbä kuin Fuzz, joka Francesco Pascoletti, päätoimittaja, silloin oli tällaisia musalehtiä ja myöhemmin hänestä tuli sitten niin kuin Italian tämmöinen musaohjelmien juontaja, että hän
nousi sitten sellaiseen asemaan, mutta hän niin kuin dikkasi meidän bändistä ja hän kirjoitti näihin hänen siis nyt ihan oikeisiin kioskissa oleviin lehtiin meidän bändistä juttuja, että me oltiin niin kuin ihan eka tämmöinen suomalainen metalli-rock-bändi, josta on minkäännäköistä juttua ja italialaiset niin kuin löysimme sen lehden kautta. Myöhemmin sitten tuli tämä vyöry ja sieltä tuli niin kuin, Suomesta tuli sitä metallia ja love metallia ja kaikkea muuta, mutta me oltiin täällä pikkasen ennen sitä, kun me oltiin niin kuin sitten taas edustettiin semmoista niin kuin, me oltiin 80-luvun bändi ja soitettiin semmoista rämä-glam-rockia, niin sitten täällä se oli vielä niin kuin jengin mielestä coolia ja sitten kun me tultiin vielä Hanoi Rocksin kotimaasta, niin siinä oli meille semmoiset niin kuin hyvät taustatekijät. Ja sitten me oltiin taas siis niinku keikoilla joskus 90-luvun puolivälissä. Ja tämä ei ole mitenkään kaupallista musiikillista toimintaa sinänsä, vaan me oltiin ihan siis niin kuin fanien ja friendien järjestämillä keikoilla. Ja just totta kai sitten se inspiroi meitä ja ihmiset näki meidät täällä ja muistaa edelleen silleen, niin kuin, että kävin tässä nyt Roomassa ollessani niin yksi viikonloppu tuossa Goottiklubilla kurkistamassa, että minkälainen meininki täällä on nykyään. Ja siellä klubilla oli niin kuin meidän bändin kuva seinässä ja sitten ei mitään muuta. Ja sitten mä olin, että okei, no selvä, jatkakaa savaan malliin. Ja mä olin suoraan sanoen aivan vähän erittäin yllättynyt. Ja klubin vetäjä vielä sanoi, että se oli ollut katsoa meidän keikat niin kuin, mitä se nyt oli ollut sitten 96 ja 98. Silloin oltiin viimeksi nähty, että mukava päivittää kuulumisia silleen, että se tausta oli tollainen ja sitten tosiaan Rooma ja nämä ihmiset ja sitten se rock- ja goottikulttuuri niin inspiroi mua niin paljon, että sitten meiltä tuli semmoinen yksi biisi 69 Icesilta, joka sitten oli eka kappale meiltä, joka pääsi viimeinkin radioon soittoon ja meidän bändistä oikeasti sitten tuli tunnetumpi ja se oli meidän sinkku ja myi kultaa ja siitä sitten kaikki lähti tapahtumaan. Tämä oli niin kuin vuonna 2000 ja se oli semmoinen biisi kuin Gothic Girl. Okay. Ja siinä lauletaankin, että From Rome to New Orleans. Niin. Siinä yksi laini, jos joku jaksaa tsekata tai muistaa jopa. Kuunnelkaa kaikki vaan. Joo, se oli ja se inspiroi, mä sain inspiraation siitä, koska mä tapasin sitten tämmöisiä gootidaameja täällä roomalaisissa katakombeissa olevassa goottiklubeissa ja ne teki mun suuren vaikutuksen, niin sitten mä käyttelin näitä löyhästi kaiken näköistä inspiraatiota siinä ja mä en edes muistanut äsken tuossa tsekkasin, että meillä on semmoinen biisi 10 vuotta sitten tullut kuin Dolce Vita, jossa sitten taas valokuvaaja Ville Juurikkala, rock-valokuvaaja Ville Juurikkala teki siitä video ja siinä on niin kuin Dolce Vita viittaa tietysti Roomaan ja niin kuin siihen elokuvaan ja yleensä tommoseen Dolce Vita lifestyle-meininkiin siinä biisin sanotuksessa, mutta sitten se video on silleen, niin kuin se on sen ajan eli 10 vuotta sitten duunattu juttu, mutta siinä on niin kuin Ville Juurikkala, kun on tehnyt sen, niin se on käyttänyt Roomassa ottamia valokuvia meidän semmoisena kuvituksena, jos jaksaa tsekata sen, niin 69 Ice Dolce Vita. Se olikin itse asiassa, sekin oli joku 1 miljoona kertaa katettu, että mä en edes muistanut suoraan sanoen oikeasti koko biisiä, koska siitä on taas hetkiä. Mutta mä laitoin meidän kitaristille tuossa tekstarin, että otetaanko keikkojen avausbiisiksi tuossa, kun lähdetään sitten taas kesänvaihteessa keikkaileen. Joo, mä itse asiassa kuuntelin se just salilla tänään. Se oli kyllä ihan kova biisi. Joo, mä olin unohtanut sen, enkä mä muistanut sitä videojuttuakaan ollenkaan. Mutta siis noit tulee tehtyä ja siis, mut Rooma on aina mukana. Se on inspiroinut, se on silleen niin kuin, ja se nousee välillä esiin ja se on sen takia inspiroinut, että me otettiin niin, ja mut otettiin niin lämpimästi vastaan täällä Italiassa. Ja meillä on edelleen täällä paljon ystäviä ja tää on meille ollut tärkeä paikka ja sitten aina musta on, niin kuin mä jo tuossa alussa ihan sanoin, niin mä haluan käydä Italiassa tyyliin kerran vuodessa ainakin. Että täällä on jotain sellaista, mitä mun sielu kaipaa. Tästä päästäänkin nyt siihen tähän sun nykyiseen vierailuun, että miten, tämä nyt tietysti on vähän erilainen varmaan kuin sun aikaisemmat vierailut Roomassa jollain tavalla ja sä oot nyt asunut tuolla Suomen Rooman instituutissa ja no kerro vähän, minkälaista, onko tämä ollut minkälainen? Tämä on ihan tietysti mun elämän täysin muuttava kokemus, että puhuin tuossa kun nyt sanon, että mä käyn Italiassa tai Roomassa mahdollisimman jopa kerran vuodessa, niin nehän on tämmöisiä niin kuin pitkiä viikonloppuja, mutta nyt mulla oikeastaan, ja sitten mä niin kuin käyn hirveällä kiireellä kattoon jotkut museot ja sitten joku kapitoli, niin kuin just teen oikein lukujärjestykseen ja mulla on semmoinen style, että sitten mä niin kuin herään tosi aikaisin ja menen sinne ja tänne ja tonne ja esimerkiksi
jossain joku kerta, tuossa mulla oli synttärit, niin mä kävin kaikki pyhiinvaelluskirkot läpi ja se oli todellakin aikataulutettu. Tämmöinen Rooman matkaopas pyhille vaeltajille oli hyvä kirja siinä, niin sitten mä tsekkasin ja kävin niitä silleen läpi, koska mua kiinnosti ne. Ja nyt sitten taas kun on aikaa, niin on edelleen tuntuu, että on kiire, mutta mä oon todella viettänyt aikaa näiden taideaarteiden ja uskonnollisten, eikö periaatteessa mennä näin, että kaikki taideaarteet, nehän on kirkoissa täällä? Siis loppupeleissä. Siis museoissa tai kirkoissa. Niin. Mä oon viettänyt tosi paljon aikaa niin kuin niiden parissa silleen rauhallisesti, ettei ollut kiirettä, joka on aivan uskomatonta. Ja sitten toinen, että nyt kun mä oon yliopiston opiskelija, niin mä esimerkiksi valitsin tämmöinen antiikin historiakurssin, jonka suoritin. Se on tämmöinen etänä suoritettava kurssi, jonka suoritin tämän täällä olon aikana, niin se oli ihan käsittämätöntä kuunnella jotain luentoja ja sitten mä menen Kolosseumille kuunteleen niitä ja sitten niin kuin, tai Kapitoliiniin tai Vatikaanin museoihin, että mä oon niin kuin oikeasti niissä paikoissa ja näen ne asiat, joista siinä antiikin historia kurssin aikana puhuttiin ja sitten mulla on mahdollisuus tehdä tällainen, niin se on todella mind-blowing. Eli tämä on tuossa suhteessa niin kuin ihan yksi hienoimpia kokemuksia, tai siis hienoin kokemus, mitä nyt tulee mieleen, mitä mulla on ollut vuosikymmeniin. Ja sitten taas toisaalta tämmöinen instituutis oleminen, niin vähän on ollut vain elämää ohjelmassa pari vuotta sitten. Ja siitä saa selittää loputtomasti, ja mielelläni selitänkin, koska oli se myös erittäin hieno kokemus jakaa se aika sitten niiden artistien kanssa. Mutta tässä on ihan sama, että tuommoisessa instituutissa, ja mulla ei ole näistä instituuteista kokemusta tai residenssistä, niin tuolla on huippututkijoita ja taiteilijoita, ja meillä on todella hieno yhteishenki siellä, että sitten jos joku on ollut jossain oopperassa, niin vaikka en itse ollut siellä, niin mä olen saanut täysin kuulla, minkälainen se on ollut ja raporttia vertaillaan ja kuulostellaan ja sitten jotain asioita tehdään yhtä aikaa. Meillä on ollut siis ihan todella uskomattomia iltoja, että me ollaan katsottu niin kuin jotain Fellinin Rooma ja just nimenomainen Dolce Vita-leffa ja sitten katsellaan Rooman yötä sieltä sitten sen leffailtojen jälkeen, että meillä on intensiivinen hieno kokemus ja nimenomaan sen takia, että siinä on tämä yhteisöllisyys ja Rooma-instituutti mukana, joka mahdollistaa tämän ja sitten Rooma-instituutin kautta on mahdollisuus ollut päästä tämmöisiin tosi hienoihin. Siis mä koen tämän niin kuin ihan uskomattoman hienona sen takia, että mä pääsen esimerkiksi sinun ja teidän muiden tutkijoiden kanssa niin kuin edes samoihin sisätiloihin ja välillä kuulemaan teidän todella hienoja niin kuin esityksiä ja niin kuin mitä tutkimusta te olette tehnyt. Että tämä on äärimmäisen upea kokemus, että Suomen Rooma-instituutti järjestää tällaista ja siis sanotaan, että tämä on nyt mulle tämä Vain elämää 2. Okei, no niin. Tämä oli, Vain Roomaa. Vain Roomaa, joo. Kiitos kaunista sanoista. Ja yksi asia tässä niin kuin Roomassa ja sitten täällä instituutissa ollessa, niin mä oon itse innostunut, siis mähän innostun joka asiasta tyyliin, mutta nyt taas uusi innostuksen aihe on tosissaan toi antiikin historia. Ja se oli semmoinen, että mä dikkailen käydä museoissa, siis se on mahdollista sen takia, että meidän bändi rundaa loputtomasti ja päivisin on mahdollisuus käydä ennen keikkoja taidemuseoissa ja historiallisissa museoissa ja museot on yksi semmoinen juttu, jota mä niin kuin harrastan ja sitten jos mä käyn jossain British Museumissa tai sitten Vatikaanin museossa, niin mulla on ollut hämärää hieman se, kun aina museon alussa lähtee se story kertomaan jotain ja sitten siellä on assyrialaiset ja mesopotamialaiset ja sitten yhtäkkiä tulee roomalaiset kamaa ja sitten kreikkalaiset, niin mulla on ollut silleen hämärää, että miten nämä asettuu ja mikä tämä story niin kuin on. Nyt kun mä oon tästä ollut täällä instituutissa, kuullut teidän tarinoita ja opetusta asiasta ja sitten mulla on ollut mahdollisuus käydä tämmöinen antiikin historiakurssi, niin mä oon aivan todella innostunut tästä antiikin historiasta ja sitten kuinka niin kuin esimerkiksi instituutissa teidän kirjasto on ihan käsittämätön, että joka kirja, mitä mä näen siellä on semmoinen, että mä haluaisin niin kuin syventyä tohon niin kuin tarkemmin. Ja sitten ihan pelkkä Rooman historia, niin sehän on niin kuin, sekin on niin pitkä. Rooman kaupungin vai? Mä puhun imperiumista. Joo, imperiumista, joo. Oikeastaan. Joo. Niin kaikki se, ja nyt just tuli uusi kirja Kleopatrasta, jossa oli käsittämätön tämmöinen
tieto, että Kleopatra kävi vähän niin kuin vaivihkaa Roomassa keesarin vieraana ja ilmeisesti just tällä keesarin palatsit oli tässä Villa Lanten alueella Trasteveressä, että Kleopatrakin on budjannut tyyliin Suomi-Rooma-instituutin huudeilla aikoinaan. Ja niin kuin tämmöisiä ihan mielettömiä juttuja, että näistä ei voi muuta kuin olla innoissaan ja halua tietää lisää ja niin edelleen. Et voi olla, että nyt tietysti ollaan vielä täällä Roomassa, niin voi olla, että tämä Rooma-vaihe jää mulla niin kuin päälle. Joo, saas nähdä, milloin tulee 69 Eyes ja eka latinankielinen. Latinankielinen julkaisu sieltä. Niin, jotenkin. Mä luen itse asiassa tietysti teologian opintojen myötä myös latinaa, niin jotenkin mä oon myös pohtinut että pitäisikö joku latinankielinen kertistaisi sitten jopa koko biisi jossain vaiheessa. Jos löytyy joku, joka latinaa esimerkiksi osaisi kääntää, mikä se Lost Voice nyt olisi, olisiko siinä esimerkiksi sinä osaisit sen kääntää? Joo, sitten täytyy miettiä, että millä tavalla sitä lostiin sen, mutta joo, palataan asioihin, joo. Tähän väliin mä voisin kysyä vielä, että kun tuosta Franciskuksesta oli aiemmin vielä puhetta, niin mitä tämmöisiä, sä mainitsit tämän Conclavin, niin se ei nyt liity sinänsä Franciskukseen, mutta se liittyy tähän Vatikaanimeininkiin. Mutta mitä kirjoita elokuvissa suosittelisit, jos on kiinnostunut nimenomaan Paavi Franciskuksesta? No hänhän on silleen populaari hahmo, että hänestä löytyy muutama tämmöinen Vatikaanin tuottama elokuva. Laudato Siista on oma elokuva ja sitten Paavin ajatuksista on oma elokuva. Sitten jotakin, nämä ei nyt ihan suoraan liity, mutta kyllä Dan Brownin kirjoista tehdyt elokuvat voi kuitenkin katsoa silleen, että saa jonkinnäköistä semmoista populaarista tarttumapintaa tuohon aiheisiin ja yleensä tuohon, että niin kuin, ne on mitä on, mutta niin kuin, mä näen silleen, että mä oon sitä ikäpolvea, joka on lukenut Asterixeja ja sitten sitä kautta roomalaisuus, jota sitten, tämän kun mä sanoin itse asiassa yhdelle roomalaiselle kaverille, niin se oli vähän kiukkunen, mutta se on ranskalainen näkökulma asiaan. Mutta anyway, Asterixia lukemalla niin Rooman imperiumista tuli jonkinnäköinen käsitys. Vähän niin kuin silleen ihan noin vaan. Ja siellä on jotain oikeita juttuja ja suokin on varmasti tutkijana kyselty Gladiator ja Gladiatori 2-elokuvan niin kuin todenmukaisuudesta. Että jostain tämmöisestä populaarikulttuurista voi lähteä liikkeelle tai löytää kiinnostuksen, jos ei ole aikaisemmin tullut mieleen. Niin tuossa oli noita, mitä nyt mainittiin, mutta kyllä sitten niin kuin se Konklaavi-elokuva, josta puhuttiin, niin se nyt on jotenkin Oscar-ehdokas ja sitten se on varmasti jotenkin kummallisen ajankohtainen. Ja nyt sitten kun istui tuolla katsomassa sitä oikeita Konklaavin tyyppejä, jotka rukoilee Fransiskuksen puolesta, niin se on niin kuin hyvin ajatuksia herättävää. Joo. Mutta ihan suoraan vaan Felliniä ja Roman Holiday, ne on aina ikuisia ja niissä on ihan tarpeeksi sitten myös sivutaan tiedettä ja todellisiakin asioita. Joo, mä itse joskus katsoin, tai semmoinen sarja kuin Young Pope, missä toi Jude Law on paavina, niin se oli mun mielestä kanssa. Joo, mä oon nähnyt sen kyllä kanssa. Mä en dikkaa siitä röökin polttamisesta. Aivan. Jude Law on itse asiassa paljon parempi tuossa Star Wars spin-off Skeleton Crew-sarjassa. Okei, täytyy katsoa. Suosittelen, se on aivan loistava. Okei, pitää laittaa katselulistalle. Ja hetki, eikö Paavilta joku oma elämäkertakirja? Just ilmestyi. Se tuli niin kuin tyyliin 3 viikkoa sitten englanniksi Hope. Joo, no pitää sekin laittaa. Ja sitten se on kuulemma niin kuin täällä saatavilla ihan niin kuin noissa päivittäistavarakaupoissa, että sitten tuossa jo vähän koiran leukailtiin, että onko Paavi niin kuin Italian Hotakainen. Niin, aivan. Niin, siis, joo, aivan. Mutta siis tiedätkö, niin kuin, että Paavista lähtee kaiken näköistä vertailua ja muuta. Lemmy, Hotakainen. Tässä Paavi on niin kuin Joo, siitä riittää. Joo, ja se silloin näytit sen instituutilla silloin yksi päivä sen AI-modatun kuvan, missä Paavilla on se fashion show outfitti päällä. Valkoinen paksu toppis, koska talvi tulee ja siitä niin kuin tavallaan se tuo ihmisille iloa, se kuva. Joo, ehdottomasti. Ja se ei ole siis, se on niin kuin positiivista iloa. Kyllä. Ne dikkaillaan, että Paavi on cool, että sillä saattaisi tollainen ollakin, jos se menisi niin kuin laskettelemaan. Niin, joo. Kiitos tosi paljon, että tulit Parlatorioon ja muistakaa käydä tykkäämässä Spotifyssa ja missä ikinä kuuntelettekaan tätä podcastia. Kiitos ja moi. Salveette.